No Aapo vapaa kovilla kun. Huomenta, huomenta. Sehän olisi kello jotain. Oiskohan 4:30. Tulin sen takia enää aikaisin, kun natsi tälle päivään 4-5 metriä tuulta ja puuskassa tämmöstä 10 metriä, niin mukavasti onkia täällä nyt, kun ei ryttyytä niin hirveästi. Siinä olisi tuota tämän päivän viehearsenaali, että kokeillaan tommosilla saahat. Siinä on orkaa ja sitten on vestiniä ja koopeita. Joo, tulin tämmösen tuota 6 metrin vetteen tähän. Täällä löytyi heti kaloja. 11 äsken saa jo. Tuli näköjään toi. Oon tosiaan nyt niinku tämän näköisellä paikalla, että tuollahan minä olen. Tommosen kutosen veessä ollaan nyt ja oon tässä tullut muutamalla reissulla vähän pyörittyä ja etittyä kallaa. On niitä kyllä ollutkin tässä. Siellä on perinteisesti vertsu taas tuossa 7-senttinen luomu. Small fish siinä heiluu jo. Mutta täytyypä ottaa tuota aamupalaa tästä nyt. En kerennyt tässä rytäkässä vielä syömäänkään mitään, kun tää kallaa tuli sen verran tuossa. Katsotaanpa tuossa liissä. Niin, mulla on tota kuhaanvapoinahan, mulla on kalastajan kanavan tuo kössi ja sitten daiva fuoika. Tossa on 2-tonninen ninja ja 2,5-tonninen. Tässä muistaakseni oliko 0,13 siima ja tässä taitaa olla 0,16 tai 0,18, en muista enää. Sitten päivitin tuo vanha ahvenkelaani daivan tommoseen rekaaliin. On kyllä ihan hyvän tuntunen setti tuo. Että nyt sitä nousi. Katsotaan ottaako kiinni. Nyt oli hyvä tälle. Oi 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 oi, kun missasi. Katsotaan tuleeko uudestaan. Hittaasti nousi. Nyt tulee. Ihan hyvällä asia tämmösiä ruoka-ahvenia. Ei nyt mitään isoja oo, mutta tuommoista 150-200, niin kyllä sitä villeet irtoi. Kun savuu pönttöintyy. Täytyy antaa tuolle Anopille ja Appikuolle vaikka vähän kallaa tuosta. Nyt sieltä nousee, että joku hyvänlainen tuo. Ei ottanutkin. Mä tällä ronkkien näitä tästä. Hyvin on kyllä kallaa tuossa alapuolella. Nyt. Ei, vielä otti. Se on hyvä tota, niin tolleen kun pikkusen nypäättää tuolla vavankäreillä tuossa, kun niitä on tuossa venneen alla, niin tuntuis maistuva. Minä ainakin heitän vaan tommosen ihan pikku heiton tuohon, se vähän aikaa ui tuolta ja sitten tuota jättää tuohon metrin verran vaikka irti pohjasta ja pikkusen nypyttää sinne. Tuntuu toimiva. Nyt se on pohjassa. Vähän pompottelee tuossa. Kävi tökkäsemästä. Nyt nousee tuolta. Vitsi kun ne lyö hyvin nuo. Ei sillä mitään jättiläisiä kyllä taida olla tullut, mutta jos sillä savukalat saisi, niin sehän aina plussa. No joo, siellä on melko varmaan hauki kiinni tuolla. Ainakin tuo kaajun mukaan niin piirti kyllä sen näköistä settiä. Mutta kiva kun tämmönen 0,8 siimo ja ahvenkeppi, niin katsotaan mikä sieltä. Syykö se kiinni sillä? Tai kestääkö siis siimat? Jotenkin vaikuttaa hauvilta. Onhan se iso hauki. Iso hauki on. Tai ottaa ehkä mukkaan tuon. Otan tuolla
oppiukolla antaa tosta. Mä meneepä nyt sinne. Oo. Tos vähän siin löysiä tuon. Perkele. Tuli häärittämään mun ahvenen kalastusta tuon. No en tiedä, kyllä mä otan päästä poistu. Mitä nuta ottaa? On tuossa kyllä vankoinen ruokakala. Perkele, kun joutuu tämän kanssa temppuilemaan. Kyllä tajuu kankalle sillä. Mut se alkaa riehumasta, kun mä otan kiinni. No, arvo se. Elo ihan luukussa tuo. Ai se et se oo tossa, se on ylähuulusta vähän kiinni. No, se pääsi irti siitä, hyvä. Köllötän nyt siellä vähän aikaa. No joo, sillä olisi taas joku isompi kiinni tossa. Auki tuo tuntuis olevan. Tuo on kumminkin vähän parempi setti kuin 0,16 siimo ja 0,60 peruukin. Mikäs se siellä? No vittu, onko samaa kalaa? Enää vää sinne potkuriin. No, kyllä se kohta siitä antautuu. Saas vaan ne, ettei tarvitsisi haavia sitä ottaa. Perkele, hajotit mujikin. Siis sieltähän tuli kunnon sivuosuma. Voi. Kunnon lötteekä. On kyllä aika iso. Iso on lain. Sitä ei tuosta luotaamesta aina tiedä, että mitä kallaa sillä on. Piirti ison kaaren tuohon. Se oli semmonen. Joo, tulin tämmösen kaasikon reunaan. Tässä on aika syvää penkka tässä. Tämmöstä pientä ahventa tullut tästä. Tätä tässä kyllä riittää sitten ihan riesaksi asti. Ei se mitään. Mukava, että jotakin tullut. Joo, kattelin tuossa piirtein tuonne välivetteen kaaren, niin puotin tuon vertsun siihen, niin no haukihan sieltä yllättäen napsahti. Löi kyllä lujasti kiinni. Hirveesti tullut tänään haukea. Kiitos. Milläpäs muullakaan kuin perinteisellä tuolla. Mikähän pinkki nyt on kattu. Hyvin löi kyllä kiinni tuosta välivestä. No niin, tuli ihan sieltä vertsullakin yksi ahvin tuolta. Tää on vaalainen ruokakala. Ja rupes pikkusen aktivoitumaan tuo kala nyt, kun se rupeaa tuulemaan tässä. No välillä nuo ahvenet, niin ne pysyy tosi kauan tässä veneen alla tai lähellä, kun on tuo vertsu tuossa, niin ne ihmettelee varmaan sitä siinä. Ne käy välillä pikkusen aina kopaasemassa siihen. Tuo on sen verran pieni, että ei maistu. Nyt on parempi, jos ei ole hauki, niin nyt on hyvä ahve, jos on. No yllättäen. Onneksi pääsi irti. No nyt. No se imasta oikein rauhassa. Toivottavasti pysyy kiinni. Tuossa on ihan hyvä ahve. Oho, no, kyllä. Pysyppä kiinni. Kyllä sillä seossa vaan on sitten isompaakin näköjään. Tuo on hirveä iso on, mutta ihan kommea. Ihan kommea kaveri. Sitä kyllä se on vähän vileentynkää tuo. Suosittelen kyllä tosiaan ne pitämään pilikkiä tai ottaa tämmöstä vertsujuttua tuossa, niin itse ainakin on tykännyt kyllä pitää. Sillä välillä saa kallaa, kun se vaan on tuossa, niin
tämmönen pikku tuuli, niin se parantaa vasta se heilukkain sinne. No, hyvä ahve. Ajattelin, että se on kuhaa, mikä hältä tuli, mutta haluttiin appu. Otti tommosen marjapuuron väriseen säätiin. Joo, kyllä. Hyvänpäs haavi tuo. Nyt on taas tässä ihan uudella paikalla, että en oo tässä käynyt ikkään heittämässä. Siinä on tuota... Siinä on kiviikko tuonne päin. Mä menisin viime kesänä vettää siihen tuota plaanivaassa siihen kiveen, mutta onneksi kerkäsin just väistämään. Pääs käydä köpösti. Pitihän se melkein arvata, kun tulee tämmöselle... Löytyy tämmönen kiviikko tästä yhtäkkiä, niin... Käypä muukaan kuin hauki ja yllättäen tähän... Ei kun 08 siimaa, 040 peruukin, niin... Eihän tää tuu mihinkään täältä. Jää herran jumala sillä tuo. Se on sitten ihan varma, että se potkaisee tuohon hokin keilamoottoriin tai perämoottoriin tuon siiman poikki. Kuhaa tämä ei ainakaan, se on ihan varma asia. En mä oltais millään kelaa tekis meillä vaan repiessi tuolta, mutta olis kiva kun näkii sitä mikä siellä on. Se kohta antautuu sit. Mulla on vaan niin törkeän pieni tuo haavi, että ihmeen hyvin kestää siimat vielä. Se kun ei uskalla tiukata jarrua yhtään, kun se yksi potku ja napsi, se on siima poikki. Vaan käsii puutumat se tous. Ei tuntunut miltään toi, kun se löi tuohon vieheeseen kiinni. Ja onko semmonen joku normi mittakuha. Sitten kun se alkoi potkaisemaan siitä, niin... Ja kun mä saan tämän jotenkin täältä taasteltua pois, niin minä lähden kyllä kotiin sen jälkeen. Tämä on iso hauki, niin joutuu melkein ehkä jopa ottamaan sen. Riippuu miten se on kiinni sille. Jos on siellä oikein kiduksissa, niin... Kyllä on virtaa kaverissa raakasti. Käsi puutuu vaan. On iso hauki on. Siinä se pyörähti. Se on vaan se ei mahu mun haaviin, mä vähän veikkaan. Ja mulla on toi ihan sama, vaikka se pääsee irti tuossa. Iso osa joka tapauksessa. On se pitkä kala. On. Tässä me tuonne keulamoottoriin, sitä minä pelkään. Siellä se on. Kaveri. Köllöttelee. Nyt se lähti tuonne keulaan. Täällä on sen verran tuosta luusta vaan jotenkin kiinni, että helppoa siirrottu. Joo, se on suupielistä. Siellä se on. On sillä vähän kokkoa on kyllä kaverissa. No, menee. Ei oo väliä, vaikka potkoset itse irti. Ei minua haittaa. Vähän tarvitse temppuilla, onko se täällä veneessä limaata koko veneettä. Ja se tässä vaiheessa pääsee ainakin irti, kun minä yritän sua tuonne sua. No, siellä on. Huhhuh. Joo, sielläpä se on. Iso haavellettykin. En ruppaa kyllä mittailemaan aika punnihtin matkoita. Päästää sen tuosta jotenkin mahdollisimman nätisesti pois. Aika pulskan näköinen kaveri näyttää olevan. On tuota melko tukevassa kunnossa hauki. Nyt saan tuo koukku irti, niin kylläpähän minä koitan laskea sen tuosta takaisin, se pääsee jo kääntymään. Heppaa, kiitos taistelusta. Muista syödä hyvin, pestää hampaat. Huhhuh, olipa vääntö. Hyvin kesti vaan tuota niin 08 siimoja, 040 fluoroja. Mukavan tuntunen oli tuolla Aapon tuolla ahvenvavalla vääntää tuon kanssa. No siellähän olisi päivän satsi, että paljon heittelin tosiaan ahvenia pois. Ei mitään näihin kuvia, tunnelmiin ja tilatkaa kanava, jos sisältö miellyttää ja silleesti. Ja ei maksa muuten mitään.
Hojo, hojo.